Hei vaan, mä oon tosiaan Honkasen Kati Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja sieltä Suvi napauttaa esityksen lapsivaikutusten arviointiin liittyen. Otsikko on lapsivaikutusten arviointi haastaa valmistelun ja päätöksenteon, niin käydään vähän, millä lailla se haastaa. Mutta sitä ennen ihan näin Ouluun erittäin harvoin saapuvana, niin täytyy sanoa, jonkun verran on kiertänyt näitä, erityisesti näitä maakuntia, jotka ovat valinneet tässä Lapessa tämän toimintakulttuurin muutoksen kehittämiskohteekseen, niin en ole missään hotellissa nähnyt niin paljon lapsia kuin nyt täällä Oulussa, ja eihän se tietenkään sattumaa ole, että täällähän on runsas lapsiväestö, ja se kyllä ihan niin kuin elävästi näkyy, ja tuossa aamulla nappasin yhden kuvan hotellista, ja tässä on oikeastaan, kun Ira tuossa puhui lapsiystävällisyydestä, niin tässä on pieni esimerkki, mitä se lapsiystävällinen toimintakulttuuri voi olla. Eli tavallaan, että mitkä ne sellaiset pienet jutut on, joilla me herätellään niin kuin muistamaan ehkä niin kuin aikuisetkin toinen toisiamme, että miten me muistetaan huomioida se lapsen näkökulma. Ja lapsivaikutusten arviointihan on tähän, nimenomaan tähän se työväline. Mennään siihen, että mikä nyt sitten on ollut haasteellista, kun lapsivaikutusten arviointia on lähdetty kehittämään ja kokeilemaan. Aluksi pari muistutusta lapsivaikutusten arvioinnista. Meillä on aika monissa tilaisuuksissa, me ollaan käyty niin kuin, mitä on lapsivaikutusten arviointi, ja viimeksi Lape-päivilläkin meillä oli, ja ollaan jo viime vuonna, meillä on ollut yhteisiä työpajoja, ja ollaan tällä porukalla aika paljon näitä asioita käsitelty, niin en lähde sillä tavalla avaamaan nyt niin kuin kaikkia lapsivaikutusten arvioinnin perussisältöjä, mutta semmoiset muistutukset, että lapsivaikutusten arviointi ei ole yhtä kuin lasten osallisuus, vaan lapsivaikutusten arvioinnissa huomioidaan lapsiin kohdistuvat vaikutukset hyvin kokonaisvaltaisesti. Miten lapsen etu kokonaisvaltaisesti, tapauskohtaisesti ratkaistaan aina kulloinkin valmisteilla olevan asian suhteen. Mutta toki se lasten osallisuus, niin kuin lasten näkökulman huomioiminen, on aina liittyy siihen. Se on aina niin kuin tärkeä osa sitä vaikutusten arviointia. Siihen liittyy lapsen oikeuksien sopimuksesta, lapsen oikeus tulla kuulluksi. Mutta ei pelkästään niin, että meillä lapsella on oikeus yksisuuntaisesti kertoa näkemyksensä, vaan lapsella on samalla myös oikeus saada tietoa siitä, mikä milloinkin häntä koskeva asia on. Ja nyt me puhutaan tässä niin kuin lapsiväestötasolla tai lapsiryhmien tasolla, niin jos me puhutaan vaikkapa kouluverkkouudistuksesta, niin keitäpä muita se kouluelämä koskisi kuin lapsia, jolloin heille täytyisi myös aikuisten kertoa, että minkälaisia näkökulmia ja mitä ollaan itse asiassa kouluverkkouudistuksessa tekemässä, jotta lapsi pystyisi sitten myös osallistumaan siihen keskusteluun ja kertomaan siihen omia näkökulmia. Mutta se, mitä meillä on ympäri Suomea oikein ilahduttavasti nyt käynnistynyt Lapen aikana, monia pilotteja, voidaan sanoa niitä piloteiksi, monia kehittämiskokeiluja erilaisissa päätösvalmisteluissa lähinnä, myös toiminnan arvioinneissa, jolloin ei välttämättä päätöstä valmisteltu, mutta ollaan haluttu jotain lapsiin kohdistuvaa toimintaa arvioida. Niin näissä on nyt menossa lapsivaikutusten arviointia ikään kuin yhdessä harjoitellen sitä. Niin täytyy todeta, että erityisesti tämä kohderyhmän osallistuminen siihen vaikutusten arviointiin niin on näyttäytynyt aika uutena toimintatapana. Että sillä lailla tämän otsikon alla, kun me ollaan toimintakulttuurin muutoksen Lapen otsikon alla, niin se ikään kuin on totta. Ollaan pystyy tunnistamaan, että on kysymys muutoksesta. Et esimerkiksi tässä on yksi lainaus, sanotaan erään kuntapäätöksen tekijän suulla, että ennen päätöksiä valmisteltiin kabineteista, mutta nyt keskusteluun otetaan jo valmisteluvaiheessa eri-ikäiset kuntalaiset. Siinä on aika lailla tiivistetty sitä, mistä on niin kuin kysymys. Mutta yksi heti tähän alkuun täytyy sanoa sellainen havainto, että mitä ollaan tunnistettu näiden pilotointien yhteydessä, niin erityisesti aikuiset kuntalaiset ovat esittäneet myös epäilyksiä näiden lapsivaikutusten arviointiprosessien yhteydessä, että
halutaanko kuntalaisia kuulla aidosti. Tämä on yksi, joka osoittaa, että on jostakin jonkunlaisesta sellaisesta toimintakulttuurista. Heillä täytyy olla jotain kokemusta, joitain havaintoja siitä, että miksi he lähtökohtaisesti ajattelevat näin, miksi aikuisilla on tällainen hiukan kyyninen ajattelu siitä, että halutaanko päätöksenteko ottaa mukaan kuntalaiset. Niin tässä on niin yksi niin muutos, mitä me haluttaisiin muuttaa, että kysymys on aidosta osallistumisesta, oli sitten minkä ikäinen kuntalainen tahansa. Näissä lavapiloteissa, mitä on ollut käynnissä erilaisissa asiayhteyksissä, niin ne on tullut, voi sanoa, pääosia erittäin hyviä kokemuksia. Ja lapset ja nuoret erityisesti niin mielellään haluaa osallistua ja kertoa mielipiteitään, olla dialogissa sekä niin kuin keskenään että aikuisten kanssa. Ja tässä on esimerkiksi viime Lape-päiviltä Eija Mattila, sivistysjohtaja Huittisista, kommentoi näin, että prosessi kannusti yhteiseen keskusteluun ja vahvisti osallisuuden tunnetta. Tämä prosessi siis liittyi koulu- ja varhaiskasvatusverkon uudistamiseen, lapsivaikutusten arviointiprosessiin. Ja sitten Eija myös totesi, että toisaalta kaikki eivät olleet valmiita muutokseen. Eli siis tunnistettiin niin kuin sekä että toimijoita, että niitä, jotka ovat niin kuin ikään kuin siellä etunenässä lähdössä mukaan, mutta sitten niitä, jotka vähän jarruttelee, että mistä nyt itse asiassa on kysymys, mikä tässä olisi järkevää. Esimerkiksi se, että jos tarkastelussa on paljon tavalla tai toisella tunteita herättävä asia, kuten voidaan sanoa, että tämä kouluverkkouudistus sellainen kaikissa kunnissa aina pakkaa olevan, niin silloin lasten osallistumisen pohdintaan usein joiltakin osin myös varmaankin vastustetaan. Ja tätä voidaan varmaan ajatella myös muihin konteksteihin. Esimerkiksi argumentteina tällöin pohditaan sitä, että aiheutetaanko lapsille huolta heidän tulevaisuudestaan ottamalla heitä mukaan tällaiseen pohdintaan, jossa ollaan tekemässä mahdollisesti muutoksia heihin kohdistuviin palveluihin. Ja nostetaan esille näkemyksiä siitä, että osa aikuisista, osa lasten kanssa työskentelevistä ja osa kuntapäätöksentekijöistä muista aikuisihmisistä ovat sitä mieltä, että olisi parempi pitää lapset vaikeiden asioiden ulkopuolella. Jolloin jos me voimakkaasti halutaan tällaista toimintakulttuuria, että meillä on kuitenkin tämä tavoitteena, että me otetaan lapset mukaan heitä koskevaan valmisteluun, niin tässähän voidaan tunnistaa kyllä taas semmoinen toimintakulttuurin muutoksen kohta. No mitä muita kysymyksiä sitten on noussut, kun ollaan lapsivaikutusten arviointia lähdetty toteuttamaan? Tässä nyt muutamia poimintoja, mitä tuossa äsken jo sanoinkin. Mitkä ovat lasten, mitkä aikuisten asioita? Sitten ihan tällaisia käytännön kysymyksiä, että milloin lapsia pitäisi kuulla, missä vaiheessa niin kuin prosessia, mikä on hyvä kohta. Entä sitten haluavatko lapset liikaa, jos me kysymme heitä heidän mielipiteitään? Pelätään, että pystytäänkö me ikään kuin toteuttaa näitä vaikutuksia, tai siis sitä heidän toiveitaan. Mitkä on hyviä tapoja kuulla lasta? No miten me sitten analysoidaan sitä tietoa, mitä me lapsilta saadaan? Ja sitten tämä kysymys, mitä mainitsin tuossa aikaisemmin, että miten lapsia osallistetaan sillä tavalla, että ei aiheuteta heille huolta? Ja miten paljon lapsille voidaan kertoa näistä eri päätösvaihtoehdoista? Miten lasten näkemyksiä hyödynnetään päätöksenteossa? Eli nämä on kaikki sellaisia kysymyksiä, joita on tavallaan helppo ilmoittaa, että me otetaan nyt lapsivaikutusten arviointi käyttöön, mutta sitten kun sitä lähdetään käytännössä tekemään, niin joudutaan, ja mikä hyvä asia, niin pohtimaan monenlaisia kysymyksiä, joita täytyy yhdessä ratkaista. Näiden lisäksi voisi oikeastaan lisätä vielä muutamia sellaisia vähän voimakkaampia epäilyksiäkin, jotka ei ole ehkä vain kysymyksiä, että sitten on sellaisia, että no lapsetko nyt sitten päättävät? Entäs onko niin, että jos lapsia kuullaan, niin toistavatko he vanhempiensa näkemykset, jolloin me ei itse asiassa saada kuitenkaan selville, mikä on lapsen näkemys? Ja tämä on esimerkiksi, jos nyt ottaa tähän viimeisimpään kantaa, niin jotenkin haluaisin haastaa sitä näkemystä, että miksi me yhtä lailla voitaisiin kysyä aikuisten kohdalta, että kuinka vapaita me ollaan
ratkaisemaan ilman, että kukaan vaikuttaa meidän mielipiteisiimme tai että haetaanko me ikään kuin täysin puhtaasti omat näkemyksemme tuskin. Ja sitten taas toisaalta, tämä on aika pitkälle ehkä menetelmällinen kysymys, että mikä on sitten se lapsilähtöisesti, miten me mahdollistetaan se, että lapsi pystyisi mahdollisimman vapaasti tuottamaan tätä näkemyksiä. Toki niihin voi vaikuttaa monien muiden, kuten esimerkiksi vertaisten tai vanhempien näkemykset, mutta jos me haetaan sellaista toimintakulttuuria, joka on osallistavaa ja osallistuvaa ja on Irakin nosti tuossa aikaisemmin kysymyksen esiin, että miten lapset voivat kokea voivansa osallistua, tuoda äänensä näkyville, niin ehkä sitä pitää pystyä voida harjoittelemaan ja lähteä siihen pohdintaan, ikään kuin itsekin lähteä miettimään, että niin, että on monenlaisia näkökulmia ja nyt me aikuisina ja lapsina niitä pohditaan, miten me nämä kaikki eri näkökulmat yhdistetään. Nämä kaikki pohdinnat, mitä tässä on tullut esiin ja mitä käytännössä on tullut vastaan, niin oikeastaan ne liittyy siihen, että millaisena toimijoina me lapset nähdään ja mikä on lapsikäsityksemme. Tässä taas lainattu dia viime Lape-päiviltä, Mäkelän Jukan dia, ja hän oli taas lainannut Suvi-Anna Hakalehdon dia edellisiltä Lape-päiviltä, niin pistetään polku eteenpäin. Tässä näkyy, että minkälaisena toimijana, myös Ira nosti niin kuin lapsen eri roolia, niin tässä näkyy, että lapsen oikeuksien sopimuksen pohjalta lapsi on oikeuksien haltija ja toteuttaja. Samaan aikaan lapsi on suojelun kohteena. Lapsi on aktiivinen osallistujana. Ja sitten täällä on vielä viimeisenä tämä lapsen oikeus perheisiin ja tärkeisiin ihmissuhteisiin. Tämä lapsen näkeminen samanaikaisesti esimerkiksi suojelun kohteena ja aktiivisena oikeuksien haltijana ja toteuttajana niin aiheuttaa jonkun verran päävaivaa meille aikuisille. Ja meillä on tietyllä tavalla tästä niin kuin risteäviäkin, eriviäkin mielipiteitä, että jotkut haluaisivat korostaa esimerkiksi sitä lasten suojelun näkökulmaa ja viedä sitä ajattelua siihen, niin kuin, tai näkevät sitä siihen suuntaan, että on lapsen suojelua, kun häntä säästetään niin kuin aikuisten asioilta. Ja nämä on niin kuin kaikki sellaisia asioita, että mitä me ikään kuin joudutaan törmäyttää, kun me tehdään lapsivaikutusten arviointia ja osallistavaa toimintakulttuuria. Me tarvitaan näitä foorumeita, joista näistä asioista voidaan keskustella. No sitten on tietenkin munkinlaisia haasteita, jotka ei liity vaan tähän niin kuin lapsen rooliin ja siihen, minkälaisena toimijana lapsi nähdään. Sitten on tällaisia esimerkiksi siihen liittyviä, että miten onko totuttu tekemään moninäkökulmasta arviointia, jossa esimerkiksi taas kerran, kuten edellisissä puheenvuoroissa on hyvin tullut esille, että yhdistetään eri toimialojen, eri sektoreiden tuottamaa tietoa ja näkökulmia yhteen. Onko kuitenkin valmistelu perinteisesti ollut niin kuin tähän verrattuna aika sellaista yksinäistä puuhaa? Eli siinäkin on toimintakulttuurimuutoksesta kyse, kun sitä sitten lähdetään tekemään niin kuin moninäkökulmaisesti ja jotenkin hyvin kokonaisvaltaisesti. Sitten kun lähdetään lapsivaikutuksia pohtimaan, eli lapsiin kohdistuvia vaikutuksia, niin usein se keskustelu, ilman että se nyt on sen kummemmin kenenkään syytä, niin se helposti ajautuu esimerkiksi työntekijään kohdistuviin vaikutuksiin tai jollain tavalla organisaation vaikutuksiin. Että ikään kuin lähdetään ensin pohtimaan, että mikä tässä on lapsiin kohdistuvaa vaikutusta, niin aikuiset helposti, se on ehkä luonnollista, jos niin kuin on helppo lähteä peilaamaan, että no miten mulla työntekijänä tämä asia toteutuu. Jaahas, mikäs avuksi? Tämäkin oli tuosta UNICEFin ja Lapen yhteistyönä tehdystä
lapsiystävällisen maakunnan ohjeistuksesta vähän toisin sanoen sieltä lainattu, että oikeastaan lapsiystävällisessä hallinnossa on kysymys hyvän hallinnon periaatteiden yhdistämisestä lapsen oikeuksiin. Meillä on hallintolaki, joka antaa meille hyvän pohjaa siihen, että miten hallintoa toteutetaan ja miten me sitten yhdistetään siihen lapsivaikutusten arviointi, tai siis lapsen oikeudet, niin lapsivaikutusten arviointi on hyvä apuväline siihen. Ja mikä sitten voisi auttaa, että tässä että lähdettäisiin sitten, ja mitä on lähdettykin ikään kuin näitä pilotteja tekemään, mikä siinä niin kuin kannustaisi ja madaltaisi kynnystä. Me voitaisiin yrittää sellaista ymmärrystä jakaa, että lapsivaikutusten arviointi on myös osa ihmisiin kohdistuvien vaikutusten arviointia, ja tavallaan samalla edistää sitä näkemystä, että myös muita ikäryhmiä voidaan arvioida ja tulisikin arvioida, eli ei ole kysymys vaan niin kuin, että nyt pelkästään lapsiin kohdistuvia asioita tulisi arvioida ja asettaa sillä tavalla niin kuin lapsi etusijalle muihin nähden, mutta toisaalta yhtä aikaa niin lapsen etu on ensisijainen, että ja toki LAPE-kontekstissa me tätä lapsivaikutusten arviointia edistetään. Ja sitten toisaalta ihan vain pelkästään edes ihmisiin kohdistuvien vaikutusten arviointia, että tässähän on yhdistetään myös lapsivaikutusten arvioinnin osalla monesti niin esimerkiksi niitä talousvaikutuksia yhtä aikaa voidaan pohtia ja muitakin arvioinnin aloja. Se, että niitä pilotteja saadaan käyntiin ja päästään kokeilemaan ja tekemään tällaista valmistelua, päätöksentekotuota, niin se voi uudistaa koko päätöksentekoprosessia niin kuin kaikilla hallinnonaloilla ja kaikenlaisissa valmisteluissa, mahdollistaa ja tuoda sitä läpinäkyvyyttä lisää ja avoimuutta, osallisuutta kaikenlaiseen päätöksentekoon. Ja erityisesti jos nämä dokumentoidaan sillä tavalla, että ja tiedotetaan sillä tavalla, että ennen ja jälkeen kaikissa vaiheissa eri-ikäisillä kuntalaisilla on mahdollisuus saada niistä tietoa, niin se päätöksentekoprosessi selkeytyy kaikille osapuolille. Sitten se, että tällä hetkellä nyt kun niitä pohditaan ja mietitään, miten lähdetään tekemään, niin varmasti se on iso työ. Sitä ei voi kiistää, että me joudutaan pohtimaan monenlaisia kysymyksiä, että miten me käynnistetään ja miten me otetaan se osaksi sitä valmistelutyötä. Että voidaanko me luottaa siihen, mitä tässä ollaan ikään kuin vähän niin kuin lupailtu ja tällaiset kehittäjinä niin kuin ilmoitettu, että kyllä se siitä helpottuu. Ja sitten jatkossa se itse asiassa tulee helpottamaan päätöksentekoa, kun meillä on jo olemassa olevaa tietoa. Ja se tieto ikään kuin kumuloituu. Että voidaanko me niin kuin luottaa siihen, että tämä vaihe tulee, kun me vaan jaksetaan niin kuin tämä alkuraivaus tehdä. Kaiken kaikkiaan se, että keskustelu lapsista ja lapsiin kohdistuvista vaikutuksista lapsista toimijoina lisääntyy eri areenoilla ja foorumeilla, niin edistää jo sinällään lapsen oikeuksien ensinnäkin tunnetuksi tulemista ja sitten sitä niin kuin konkretiaksi muuttumista. Että siihenkin lapsivaikutusten arviointi on kyllä tunnistettu, että se on hyvä työväline. Ja minulla ei ollut tässä muuta, ja kun on tuossa jokunen minuutti aikaa, niin varmaankin voi kommentoida ja kysellä ja mitä haluaakaan.